No niin, täällä Jami Koparinen ja Häkkiradio taas täällä Turussa, Cage 21. Mulla on Kai Puolakka, joka voitti Itäblokin miehen Jevgeni Fomanenkon toisessa erässä Triangelilla. Hieno voitto, onneksi olkoon. Joo, kiitos, kiitos. Mites meni treenaaminen tähän matsiin? Oliko paljon, kaveri oli otellut 7 kertaa viime vuonna, niin oliko paljon materiaalia, mistä katsella? Oli jonkun verran, että alkuun en mennyt löytää, mutta onneksi on tämä meidän Googlen kääntäjä, mihin voi kirjoittaa ja kääntää venäjäksi, niin sitten rupesi matseekin vähän enemmän löytyä. Et oli kyllä ihan hyvä aika valmistautua tätä kaveria vastaan, että olisi mut 5 viikkoa aikaa. Et tavallaan lyhyt, lyhyt valmistautuminen olisi matsiin 5 viikkoa, mutta oli kuitenkin pidempi valmistautuminen ottelu, mutta tätä kaveria vastaan oli sit se 5 viikkoa aikaa kuitenkin jumppaa. Haluan sen Jussin kanssa aika tosi paljon reenattua, että se on kanssa vasuri, että siitä oli iso apu tuohon matsiin. Et ei nyt ehkä mennyt ihan niin kuin olisin toivonut ottelua, että oli vähän itseltään semmoista jotain ihmeen arkuutta taas, että olisi vaan ehkä pitänyt olla röyhkeämmin, mutta ei mitään, voitto tuli kuitenkin nyt. Oliko se joku tietty gameplani, millä sä lähdit tähän matsiin, vai ajatteko sä katsella vähän, että miltä tuntuu? No gameplanin oli ainakin se, että jos mennään mattoon, niin jäähän päälle, muuten ei sen kummoisempia gameplaneja oikeastaan ollut. Et tietenkin mielellään eteenpäin mentäisi, mutta tuli vähän liikaa ehkä katseltuukin siitä, että olisi voinut olla vähän röyhkeämpikin. Kaveri näyttää aika niin kuin napsakat jalkapotkut, tuntuuko ne missään vaiheessa pahalta vai? No ei ne hirveän pahalta tuntunut, että tuli. Tai no sen näkee varmaan vasta illalla tai huomenna, että miltä ne ei ne tuossa matsissa tunnu hirveän pahalta, eikä vieläkään, mutta voi olla, että huomenna vähän kolottaa, mutta sen näkee sitten. Mitäs sulla on nyt sitten toiveita tälle vuodelle, onko lisää matseja tulossa vai? No ainakin olisi yhden kerran tarkoitus otella vielä ennen niin kuin kesää, mutta siis tänä vuonna ainakin vähintään se 3 matsia pitäisi vielä saada. Sellainen 4 matsia vuodessa on nyt tällä hetkellä sellainen tavoite, että siihen tähtää sitten. Suomessa vai lähdetäänkö ihan ulkomaille asti? Sitä on paha sanoa, en tiedä sitä vielä. Onneksi olkoon voitosta ja ei muuta kuin kuule erittäin hyvää jatkoa. Kiitos.